Tämän näköinen ukko löydettiin tältä Eskilstunan talvialoilta, Kai Jussila. Kerropas, minkä takia se on se P siinä välissä? Joo, se tuli siihen aikaan, kun mä muutin Ruotsiin ja rupesin hommaa omaa lisenssiä. Ja sitä kun touhuttiin siinä, niin se, joka kirjoitti sen lisenssin, rupesi sitten katsoa STC-sivuilta, että onko joku muu Kai Jussila olemassa. Ja hän sitten, mä olin ajanut aikaisemmin Ruotsissa yhdellä kilpaa. Ja tuota, hän sitten luuli, että se on joku toinen kaveri, ja sen takia sitten erotettiin kaksi kaveria, ja mun toinen nimi kun on Paavo, niin se P tulee siitä. Ja, vaikka se oli sama mies. Vaikka sama mies, joo. Jassa, no se on siellä pysynyt hyvin, ja kaikki selostajat ja muutkin sanoivat, että P Jussila siellä menee. Tai, joo. Kyllä. No mikä sellainen tilanne elämässä nyt tällä hetkellä muut? Ihan tosi hyvin, että on Timo Nurmuksen filiaalissa töissä, meillä on siellä 50 hevosta ja sitten meillä on kotona on hevosia ja tänään niistä just oma tarttaa V7-vitosista, että tää on ihan hyvällä mallilla. Monta hevosta teillä on omia? Meillä on, tällä hetkellä on yksi oma, että meillä oli kaksi tässä ja kolmekin oli välillä, mutta me ollaan niitä sitten, myytiin Tanskaan yksi hevonen ja sitten annettiin pois, että ajateltiin, että tämä talvi mennään yhdellä hevosella. Voi niin, no, eikö sitä sormet syyhyä sajaa enemmän kilpaa? No ei oikeastaan, että se on kuitenkin vie hirveästi energiaa kilpaajaminen ja aikaa, että mun päätyy on kuitenkin treenata Timo hevosia ja siihen pitää panostaa ja keskittyä, että se on niin kuin kaikkein tärkeintä. Eikö sä aja kuitenkin tänään yhtä Nurmoksenkin hevosta vai oliko se huomenna? Se on huomenna, niin. Että kyllä mä kuitenkin sitten ihan niin kuin harrastuksen vuoksi ajan kilpaa muillekin, että tänä vuonna on ajanut jonkun satakuntalähtöä ja on mennyt ihan hyvinkin. Että se on, kyllähän tämä kivaa hommaa, kun saa ajaa hyvillä hevosilla. No joo, no sitten sun täytyy kertoa meille tietenkin tipsit tänne. Suomalaisetkin pelaa tänne Ruotsiin paljon, mitäs ne sun omat ajokit tänä viikonloppuna ja miten sitten Nurmoksen hevoset? Annat meille varmat 7-vitoset tänään ja huomenna tietenkin. Joo, ja niissä pitää olla takuu. No niin, okei. Okay. Omaa Divine starttaa ensimmäisessä 7-5 lähdössä ja ei se mun mielestä ihan ulkona ole. Se tykkää juosta tämmöisellä kelillä, joka monelle on miinusta. Se on aina tykännyt mennä kurassa ja eikä se niin riittämätä on, vaikka moni luulee, että Hyvä hevonenhan se kuin mikä. Joo, ja tosi sitkas jotenkin joo, enemmän. Mutta eihän pienellä tammalla kuitenkaan voi ajaa ihan miten sattuu. Että nytkin on vähän paha paikka ja tuolla, mutta jos siinä mennään ylivauhtia, niin silloin se tulee matsiin mukaan ja ei se ihan ulkona ole. Että onhan se hirveä skrelli, jos se voittaa, mutta ei mikään mahdottomuus ole. Jos hakee semmosia, niin joo, laittaa se niin. Joo, että kato, se on kuitenkin, onhan siinä hyviä hevosia noin, mutta siinä on kolme semmoista, mitkä varmasti ajaa toisiaan vastaan. Niin tämmönen voi sitten tulla lopussa. Joo, niin mitäs se huominen hevonen? Huomenna mä ajan Timon Global Winneria, mikä on ihan suosikkeja siihen. Mm. Ja jos vaan juoksu onnistuu, niin kyllä se varmaan kärkikahinoissa on, että se on hyvä hevonen olemassa ja tämmöiseen lähtöön tosi hyvä hevonen. Laita ajohanskat käteestä. SS-tieto on kädessä, että saa nähdä mikä on päivän vire nyt miehellä. Mä nyt just aloitin loma, että mä pidän 2 viikkoa lomaa, lähden käymään kapperitessa. No luulisin, että olisi vire, niin kuin, ainakin on hymy huulilla sanotaan. On että nyt on ihan mukavat fiilikset, että tosiaan saa vähän huilata tällä marraskuun aikana ja käydä vähän auringossa. Voi hyvä, se tekisi kellekin vaan. Mutta, no mitäs ne sitten ne Nurmoksen tämän päivän ja huomiset hevoset, niin millä on isoimmat saumat sun mielestä, jos muistat? Huomenna on ainakin Intiboko on varmasti viikonlopun paras sauma. Jos se vaan, että silloin se hyvä päivä on niin, ja pääsee keulaan, niin ei sitä kyllä siitä kukaan lyö. Ja sitten Brazzaville on myös hyvä sauma. Sillä on hyvä paikka ja se on nousuhevonen. Että vaikka siinä Power on ykkösuosikin, mutta kyllä senkin täytyy tosi hyvä olla ennen kuin se tästä rinnalta menee ohi. Mm. Mitäs niitä muita on? Sitten on tänään on Man at Work, on samassa lähdössä Divinen kanssa, mutta se on vähän semmoinen, se ei ole ihan niin yksinkertainen hevon, että se mielellään menee vähän niin kuin itse haluaa. Ja tämmöisellä kelillä niin äkkiä juoksee itse väsyksiinkin, että sitten vaihtui kuski vielä, että kun Orjani jäi tänään pois, niin tuli uusi kuski hevoselle vielä. Että ehkä vähän miinusta sitten. Se minusta on aika lailla miinusta, että se ei ole mikään helppo hevonen käsitellä. Kauhean juoksuhan se teki pitkältä tauolta.
hevoselta viimeksi. Mutta... Hirmu kyvykäs hevonenhan se on, mutta se on vähän oma päin, että se siinäkin meni vähän niin kuin itse halusi, että Yrjön oli pakko vähän päästä menemään. Ja... Se on tosiaan, se ei ole mikään. Se on mulle tuttu hevonen, se oli mulla ihan viime talvesta tähän loppukesään asti tuolla Hörstorpissa. Se... Tiedät minkälainen se on. Tiedän minkälainen se on kyllä. Justiinsa. No joo, no siinähän sitä nyt olikin jo tietoa aika hyvin, niin olipa kiva tavata ja tänne, tästä lähtee terveiset Suomeen. Kyllä.